Fendin vuoden 2018 hyvän myynnin kunniaksi voidaan ensimmäinen tämmöinen esittelyvideo tehdä vaikkapa tästä tonne 50-sestä. Tämä on Fendin mallisarjan suurin, teholtaan 517 hevosvoimaa, 2400 vääntöä, ja vääntö on hyvin laajalla alueella saatavillakin, eli 1000-1400 kierrosta minuutissa on 2420 newtonmetriä vääntöä. 12,4 litrin mannin moottori, 60 versio on tämä traktori. Jos katsotaan vähän mitä varusteita tähän traktoriin on otettu, niin eturengas esimerkiksi on 710-60 R38 Trelleborgin IF-mallin renkaat. Takana Trelleborgin IF 900-6546 ja tämä tosiaan maksimikorkeus tässä renkaassa, rengastuksessa, mitä tähän traktoriin voidaan ottaa, niin 235. Polttoainetanki on muuten 800 litraa kooltaansa, AdBlue-säiliö 80 litraa, että pystyy ajaa vähän pitemmänkin päivän. Näkyy olevan ulkopuoliset hydrauliikan hallintapainikkeet täällä. 6 hydrauliikkalohkua löytyy. Ja LS-linja on. Sitten on myös nämä ilmajarruliittimet. Ja tietenkin hydraulinen jarruliitin löytyy. Hydraulinen työntövarsi tähän on myös otettu. Ja LED-valot on tässä traktorissa. Katsotaanpa sitten vähän sen, mitä tuolta sisältä löytyy, ja käydään vähän myöhemmin sitten ajamassakin tällä pätkä. Tänne pitää oikein yhdelle askelmalle ensin noustakin ennen kuin saa oven auki. Evolution istuin on tässä mallissa, eli sieltähän löytyy sitten sivuttaisjoustot ja tuo reumaattinen ristisilän tuen säätö. Ilmastointi on tuolle penkille ja myös lämmitys löytyy, ja tämä penkin etuosan korkeutta pystyy tuosta erikseen säätämään, ja istuinosa etäisyyttä tuonne penkkiin pystyy säätämään. Näkymähän täältä hytistä on tosiaan tämmöinen aika massiivinen on tämä lokasuoja. Tuolta kun laitetaan virta päälle, traktorihan sitten tarvittaessa hehkuttaa, jos on tarve. Ja sitten kun hehkutus on mennyt ohi, niin pistää vain traktori käyntiin. Tämä on muuten hyvin tämmöinen samanlaiset kyynärrojat, mitä on pienemmissäkin malleissa. Koetaulussa on tämmöistä musta tuota tausta näissä painikkeissa, mutta muuten ihan samat periaatteet kuin näissä pienemmissäkin. Eli kahvasta tosiaan löytyy sitten suunnanvaihto, kun käytetään tuonne vasemmalle. Hydrauliikkaa pystyy käyttämään näistä. Näillä painikkeilla pystytään käyttämään nostolaitteen automaattitoimintoa tai päisteautomatiikan toimintoja, mitä on ohjelmoitu, vakionopeussäätimen esivalinnat ja aktivoinnit saa täältä tehtyä. Ja tietenkin jos laitetaan täältä polina jo pois päältä tästä painikkeesta, niin sitten pystytään tällä kahvalla myös kiihyttämään ja hidastamaan. Ja tämä peukalolla oleva katkaisija vaikuttaa sitten siihen, kuinka äkkiä tuo vaihteisto reagoi. Esimerkiksi suunnanvaihtajia siihen, kuinka äkkiä kiihtyy valittuun vakionopeussäätimen asetukseen ja siihen, kuinka äkkiä kiihtyy ja hidastuu, kun ajetaan tuolla kahva-ajolla. Muita, mitä täältä löytyy, tuossa on käsikaasu. Tällä potentiometrillä voidaan säätää, mikä on maksiminopeus. Se muuttuu tänne näyttöön. Kun minä vedän potentiometriä taaksepäin, niin nyt ihan taakse vedettynä, niin jos pollineolla nyt ajetaan ja
laitan tuo poljin ihan lattiaan, niin silloin tuota ajonopeus olisi ollut vain 5 kilometriä tunnissa. Täällähän sitten tämän tutun Fendin värimaailman mukaisesti niin keltainen liittyy aina tänne voimanottoon. Tuolta löytyy vasta-astelun voimanoton käynnistys. Vihreä liittyy sitten tänne alusta, eli tasauspyrstönlukkojen jousitus. Nelivideollehän näissä malleissa ei ole ollenkaan sitä katkaisia, koska se toimii täysin automaattisesti. Ja tämähän jakaa sitä voimaa sitten etuakselin ja taka-akselin välille sen mukaan, miten on tarve ja missä luistoa esiintyy. Ja esimerkiksi käännöksessä niin tuo etuakseli vetää sinne käännökseen ja pienentää näin tuota kääntöympyrää aika mukavasti. Siniset liittyy sitten aina tänne hydrauliikkaan ja nostolaitteisiin. Päästeautomatiikka on valkoisella pohjalla, samaten nämä automaattiohjauksen ja nopean ohjauksen painikkeet. Ja sitten aina oranssi liittyy sitten vaihteistoon tai tänne moottoriin. Ja sielläkään näistä aluevalintaa ei tosiaan ole niin kuin noissa pienemmissä on, että se on aina vain yksi alue näissä isoissa malleissa. Täältä käytetään sitten nostolaite. Jos otetaan tuonne vaikkapa inforuutu näkyville, nyt se on lukittu. Tuosta kerran ylöspäin vetämällä se lukitus menee pois. Alaspäin painamalla se menee siihen asentoon nyt sitten, mitä tällä potentiometrillä säädetään. Ja tuolla stop-napilla saadaan tarvittaessa se liikenne sitten loppumaankin. Ja täältä inforuudustahan me nähdään nyt, että se on esimerkiksi kaksitoiminen käyttöön potentiometrillä. Ja täältä näkyy nämä tasennot ja esimerkiksi laskunopeuden säätö ja vetovastuksen säädöt näkyy tuolla. Voitaisikin tuosta samalla kahtoa, mikä vaikutus on, kun laitetaan tuo nostolaite tuonne kaksitoimiseksi, mutta onpa pihemmän näitä valintojakin, mitä tässä näytössä näkyy. Eli täältähän me päästään valihtamaan näitä, mitä meillä on näkyvissä täällä. Tää on tuonne vaikkapa hydrauliikka. Nyt jos me halutaan säätää jotain toimintoa täällä traktorissa, niin aina lähdetään ensin traktoriin. Nyt halutaan tuo takanostolaitteen säätöihin mennä. Ja tuosta voidaan nyt valita, onko nostolaite yksitoiminen vai kaksitoiminen. Jos otetaan tänne nostolaitteen tiedot, tuolla näkyy nyt tuo DV, eli kaksitoiminen. Tuosta nyt on EV. Nyt jos kokeillaan ensin tällä yksitoimisella, otetaan nostolaite tuosta ihan ylös ja laitetaan laskemaan. Se laskee suhteellisen hitaasti, koska ei ole mitään tuota työkonetta perässä. Nostetaanpa uudestaan ylös. Tuosta laitettiin nyt se kaksitoimiselle ja meillä on vain tuo kolme paaria tuolla nyt painatuspaineena. Nyt kun minä laitan sen laskemaan siitä, niin se menee nopeasti sitten tuo nostolaite alas ja pystytään tietenkin tällä nyt sitten potentiometrillä säätämään nyt sitten sen toimintoja. Tästä terminaalista löytyy tarkemmat esittelyvideot sitten meille kans. Siinä mennään sitten ihan kaikki läpi, mitä tästä löytyy. Voitaisikin nyt seuraavaksi sitten käydä pikku pätkä ajamassa tällä traktorilla, niin nähdään kuinka helppo tällä on ajaa. Ja yksi pikku juttu Fendissä on myös semmoinen aina, että esimerkiksi tämä turvavyö, se on hyvin helppo laittaa yhdellä kädellä kiinni. Tuo vastakappale on aina tuolla tukevasti kiinni, että sitä ei tarvitse ottaa sieltä kädellä pitää kiinni mitenkään. Nyt aina kun Fendissä kaksi nuolta täällä vilkkuu, niin silloin vaihteisto on vapaalla. Ja valitaan tuosta ensin suunta, traktori ei lähde mihinkään. Vaihteisto pitää sen paikallaan. Tässä traktorissa on tuo automaattinen pysäköintijarrukin otettu. Eli ei tarvitse mitään muuta kuin painaa pikkasen tuosta polkimesta, niin sitten lähti traktori liikkeelle. Ja nyt meillä on tosiaan tämä poljinajo on täällä päällä. Ja tuolta nähdään, että näytöstä, että 65,4 on nyt sitten tuo maksimin nopeus silloin, kun mennään tallapohjassa. Ja sitten jos haluaa ajaa tuolla kahvalla, niin se on helppo. Painetaan vain tuolta polkimesta tuo
tavallaan virta pois, niin sen jälkeen pystytään tällä nyt sitten taaksepäin, kun mennään eteenpäin, niin taaksepäin vetämällä nopeus hidastuu ja eteenpäin lykäämällä nopeus lisääntyy. Suunnanvaihdon pystyy aina tekemään tällä ratin alla olevalla painikkeella. Sieltä löytyy tuommoinen stop and go -toimintokin. Nyt nähdään, että meillä on täällä aktivoituna tämmöinen peruutuskameratoiminto. Sen takia tuohon tuli tuo peruutuskameran näyttö, kun lähdettiin taaksepäin. Sitten kahvallakin pystyy aina tekemään tuo suunnanvaihto, eli tuolla etupuolella on nappi, painetaan siitä ja kahvaa vasemmalle, niin tämä suunta vaihtuu. Ja nyt kun peruutetaan, jos otetaan kiihdyttää, niin vedetään taaksepäin, jos otetaan hidastaa, niin lykätään eteenpäin. Ja laitetaanpas tuosta vaikka uudestaan tuolle poliinajolle, valitaan suunta ja painetaan eteenpäin. Nyt tässä painikkeessa, niin kuin näissä kaikissa pienemmissäkin fenteissä, on semmoinen stop and go -toimintokin. Tuosta kun painan, niin traktori pysähtyy ja se lähtee uudestaan liikkeelle, kun päästään tuosta tuon suunnanvaihtajan painikkeen eteenpäin. Eli kun nähdään, niin nytkin moottorin kierrokset on alle 1800. Ja pikku lenkki tässä ajamassa ja sehän tässä on, kokeillaan tuossa kun tullaan takaisin tuo, että paljonko moottorissa pitää olla kierroksia ainoastaan, kun esimerkiksi voimanotto pyörii sen 1000 kierrosta minuutissa, eli se vaatii tosi vähän kierroksia tuonne moottoriin ja se on tässä isossa traktorissa kans semmonen mukava, että se on tosi tehokas niin kuin tuo moottorijarrutus, eli monestikin tämmöisellä portaattomalla vaihteistolla tahtoo olla, että jos on iso kärry perässä, mennään alamäkeen, niin se moottorin kierrokset alkaa nousta sieltä, että pitäisi sitten painaa jarrua. Mutta tässä ei tule sitä hyvinkään monesti vastaan, koska se moottorijarrutus on iso moottorin ansiosta aika tehokas. Ja täältä kuskin penkiltä kun kahtoo, niin tuo konepelti tosiaan näyttää ihan tien levyiseltä. Mutta ihan samoille teille tässä mahdutaanko muutkin liikkumaan. Traktori on seissyt lämpimässä tuolla paikallaan, niin pitäisi vähän aikaa ajaa, että renkaat muotoutuisivat kunnolla pyöriäksi. Eipä täällä kovin lujaa nyt pysty ajamaankaan nytkin. 44 nopeus ja 1100 kierrosta on tuolla moottorissa. Noin 1300-1400 kierrosta on silloin, kun mennään sitä vähän reippaista 60. On 50 ja edelleen vain alle 1200 kierrosta moottorissa. Mut sitten jos fentillä haluaa tehostaa moottorijarrutusta silloin kun tullaan niin kuin äskenkin tähän liittymään ja on nostettu poljin ylös ja haluttaisiin pikkusen nopeammin pysähtyä, niin tuosta kahvasta vetämällä pystyy tehostamaan moottorijarrutusta ja siihenkin vaikuttaa sitten tämä, missä asennossa on tämä neliasentoinen peukalolla käytettävä katkasi ja se vaikuttaa siihen kuinka äkkiä tuo vaihteisto sitten reagoi. Isojen kärryjen veto on tosi mahtava peli, noukinvaunut, vietekärryt ja tietenkin hakkurin käytöt ja tämmöiset, niin on väkevä peli. Ja on todella hyvä ajaa maantielle tämä traktori ja kokeillaanpas nyt
mitenkä iso traktori kääntyy. Eli tästä jos lähdetään nyt kääntämään, ja tässä käännöksessä tosiaan nyt tuo etuakseli vetää tuonne käännöksen suuntaan, eli se lisää ketteryyttä tässä traktorissa. Nyt sitten voitaisiin kokeilla vaikkapa tuo, että paljonko tosiaan, tai kuinka vähän tosiaan tuolla moottorissa tarvii olla kierroksia, kun laitetaan voimanotto päälle. Eli tuolta vaikka tuo tonni E käynnistetään, ja sehän käynnistyy, kun paikallaan ollessa painetaan kahdesti tätä painiketta. Nyt meillä lähti voimanotto pyörimään. Mä lisään käsikaasusta tähän kierroksia. 1000 kierrosta voimanotossa ja vain 1260 kierrosta tuolla moottorissa. Ja voimanotto pysähtyy tuosta yhdellä painelluksella. Ja täällähän on sitten tämmönenkin toiminto, automaattitoiminto tälle voimanotolle. Nyt ei tarvi mitään muuta kuin painaa tuosta Go-painikkeesta, niin se lähtee pyörimään. Ja aktivoidaanpas täältä näytön kautta sitten vielä tuo TMS ja voimanotto. Laitetaan sinne se 1250. Nyt meillä on automaattitila täällä valittuna. Minä painan tuosta kerran. Voimanotto käynnistyy ja traktorin moottorikierrokset nousee nätisti siihen oikeaan arvoon. Ja entistä painamalla voimanotto pysähtyy ja moottorikierrokset menee alas. Todella helppoa.